Se on jumalten juoma, jonnen parhain kuoma. Se saa keulimaan moposi. Suuttuu opesi ja oposi, kun koulun käytävillä yhä huutelet sä meemejä, vaikka kello välitunnilta jo sisään soi. Tietokoneen luokassa Viljamin veljeä hakkerointiasioissa konsultoida voi. Ikäraja 15, ei kieltoja nolla poista. Jostain löytyy hakija, hyvän päristelyn takia. Aina jonkun sentin voihan siitä lisää maksaa, että Tero, jolla ikä riitti sulle tölkit toi. Graffiteja piirillä nyt iltaan asti jaksaa, Juusokin kun litran sitä tyhjään mahaan joi.